Hyvää päivänkatsojat ja tänään me avataan joulukalentereiden luukku 11. Tätä on nopea video, kun meidän pitää nyt joidenkin synttäreille. Tätäänpäs. Tässä on 11. Katsotaanpas. Ja sen sisällä on 4 tähteä nauhassa kiinni. Joo. Sitten Mummy Christmas. Tässä on 11. Ai jaa. Nam. Olipa se hyvä. Sitten viime. Tässä on 11. Ihmeellistä, se on taas tyhjä. Oottakaas hetki. No niin. Ei varmaan onnistu, en vaan mä löydän. Kokeillaan taas tätä mun ideaa juttua. What? Minähän olen taikuri. Minähän olen hyvä taikuri. Kuulepas siltä nyt. Tämmöset on aika hyviä, kun ne on superkirpeitä. Mutta kiitos kun katsoitte videon. Ja muistakaa painaa tilausnappulaa ja kelloa päälle. Ja sitten kelloa päälle, että tulee ilmoituksia. Ja se olisi sitten moikka!